Jou. Mä ostin tosiaan Pekanilta testiin 2 erilaista jousikranaattia. Tää on ns. Varsinainen kunnon jousikranaatti. Tää oli 29 €. Pekadin oma tuote. Ja sitten on tämmönen toinen jousikranaatti. Tätä myytiin ns. Dumina, eli tää on enemmän tarkoitettu niinku koristeeksi kautta taskun täytteeksi, mutta tää myös sinänsä niinku toimii. Tässä oli vaan suositus, että ei jatkuvaan käyttöön. Tää taas maksaa 7 €, eli paljon mitään. Mutta tää on selkeästi hepposemman oloinen kuin tää vajaan 30 granaatti. Tää on tosiaan tämmönen hauskan näköinen. Täällä on keskellä jousi ja sitten näistä päistä painetaan näin yhteen ja sitten käännetään. Nyt se on niinku ladattu periaatteessa ja sitten vaan varmistin päälle ja sitten seuraavaksi laitetaan kuulia tänne. Noin. Sinne meni 100 kuulaa ihan heittämällä, eikä se ole täys vielä. Mutta mä nyt pistän sitten toiselle puolelle kanssa 100, niin sitten täällä on 200, eli on jo aika paljon. Tosiaan sitä granaattia paljon käyttää, niin kyllähän se nyt tietysti tulee vähän kalliiksi. Tässä voi tosiaan, että kannattaakin käyttää niin kevyitä kuulia kuin mahdollista. Että tietääkseni kevyimpiä kuula mitä on, niin on 0,2, niin niitä mulla on tässä, ne on halvemmasta päästä. Enääkään ilmaisia. Täytyy varmaan vähän katsoa ja optimoida, että mikä on sopiva määrä tänne kuulia, että riittäisikö 100 per granu ihan hyvin. Sitten se on taas valmis. Varmistin pois, noin. Sitten vaan menoksi. Se ei ollut tarpeeksi kova. Uudestaan. No ei ollut vieläkään, täytyy ilmeisesti säätää tätä jäykkyyttä. Kokeillaan vielä 3. kerran säätämättä tätä. Ei vieläkään liian pehmeä. No sattui niin kivasti, että ei mulla ollut tarpeeksi vettä kuusiokoloa mukana. Tästä tulee oma kuusiokolo tosi pieni, niin sillä saa säädettyä jotain herkkyyttä tosta kierrittämällä. Ai! Se lossahti itse asiassa yllättävän hyvin. Kyllä se varmaan semmosen 4 metrin alueen katto ihan hyvin. Et jousikranaatiksi hyvä. Viime lauantaina kerran käytin tätä. Tää oli silloin liian herkkä, niin se myös lähti aina kädessä. Niin sain mä sillä 1 tiputuksen. Sokka irti. No, se oli jotain, sanotaan näin. Tää tosiaan näyttää tältä. Tää lataaminen sitten tapahtuu niin, että täältä painetaan kielekkeet alas. Näissä on jäykkä jousi näin. Tuosta noin. Lusikka taitetaan tohon. Sitten vaan sokka takas. Noin. Nyt se osetetaan uudestaan, mutta että se sitten täytyy täyttää kuulilla vielä. On siellä. Ja tää on tosiaan kanssa semmonen rytmimuna, että tää pitää ääntä. Otetaan vielä uudet heitot, katsotaan miten tää lähtee vai lähteekö. Nice. Tostakin kauin kuulolla olisi varmaan 5 metrin päähän tosta niinku räjähdyspisteestä.